Heippa! Meidän ensimmäinen esittelyvideo. Te halusitte, te saatte. Tässä on mun CF-moto C-Force 1000 Big Bore. Lähdetään näistä hilppeistä vaikka tästä päältä. Meillä on täällä Pureluksin lisävaloa, lisäpitkä ja sitten meillä on työvaloa taaksepäin. Täällä ois, mutta ei tällä hetkellä asennettu, niin tänne nurkkiin semmoset neliskanttiset Pureluksin työvalot. Ne on no piuhat on täällä, mutta ei ole tällä hetkellä asennettuna. Ja sit mulla on täällä Pureluksin tämmönen 4-nappinen hallintayksikkö, mikä tää nyt on nimeltään. Ja sit täältähän mä ohjaan valoja eteen, taakse. No etuset nyt ei oo siis kytketty, ei toimi, mut sit takaset syttyy tosta. Ja sit mä oon laittanut tähän samaan systeemiin tän ilokaasujen ohjauksen. Et täältä saa solenoidin päälle ja äänimerkistä vetää toi solenoidi. Että aina kun on hanavaa auki, niin kaasua tulee. Ja tosiaan Bosnossin ilokaasujärjestelmä, märkäjärjestelmä. Tässä on polttoainesäiliö erikseen ja täällä on sitten ilokaasuputeli. Että ei tarvi moottoriohjauksella sitten lisätä polttoainetta. Että tämä järjestelmä hoitaa sen täysin itsenäisesti. Ja sittenhän meillä on tossa crossiratti, stonga, mikä nyt onkaan. Tää on itse asiassa se alempana kuin mitä se vakio on. Mä en tykkää niistä korotuksista. Meillä ei yhdessäkään laitteessa niitä oo eikä tuu. Ja sitten on Vanssin tupit. Sitten meillä on täällä Hunttuningin syyllärin nostosarja. Ja siellä on puuilon kalastusmagneetti, mihin mä oon itse tehnyt tämmösen rosteri U-pulttiviritelmän, niin pysyy sit paremmin paikallaan, ettei oo pelkästään se magneetti siinä. Sitten täällä on toi MyLifter Karagen snorkkeli. Ja sen takia mä oon oikeastaan tehnyt tämmösen pikkukorotuksen. Tää on P-levystä tehty tää korotus, kun tää menee niin lähelle muuten tätä. Tää oikeastaan ottaa kiinni toi syylärin nosto tohon. Niin sitä on pikkusen kallistettu, enempi pystyy. Täällä on Hunttuningin vetopiste edessä. Maalattu punaiseksi. Viron kisoissa täytyy olla maalattuna punaiseksi. Muuten ei pääse katsastusta läpi. Vinssi tällä hetkellä puuttuu, se on huollossa. Siellä on toi Kanami HD 3,5-tonninen vinssi. Ja sitten tuolla Hunttuningin narulla. Ja sitten siinä on IKH iso koukku. Ja sittenhän meillä on täällä sitten hiisin vetopiste takana. Ja sekin on maalattuna punaiseksi tai ollut. Ei siitä enää hirveästi ole jäljellä, ne on kulunut pois. Niin kuin tästä varmaan huomaa ja osa varmaan tietääkin, että tää on vauhtivarikon demokoneena ollut. Ja se tuli sieltä suoraan mulle sellaisenaan. Mut joo, sit akku on siirretty tänne taakse. Ihan vaan ton painopisteen muuttamisen takia, että se on huomattavasti fiksumpi nyt täällä kuin mitä se olisi tuolla edessä. Ja toi teline on itse omin pikkukätösi väkerretty sinne. Ja sittenhän meillä on TFX:n huippualusta täällä. Sekin tuli konekaupan mukana. Ei valittamista, todella hyvä. Ja sittenhän mulla on sänkikiihdytystä varten lainassa nää Jubelo ATVltä nää Stagit ja vanteet. Mut mulla on sitten kotona tähän sitten rengasvalikoimaa, että löytyy 2.9-puolikasta Sniperia, 3.2 Sludgea ja sitten 30 Mudlightia. Et vähän miten tykkää mihin menee ajamaan, niin vaihtelee pyörää sit sitä mukaan. Sitten täällä on jalkatappiikin modattu tämmönen vetopiste, nostosilmukka. Mulla on tässä ollut niinku hynäysköysi valmiina. Et se on vedetty tohon noin paikalle ja sit se on ollut tuolla takavetopisteessä koko aika. Niin se on ollut nopea näppästä tästä ja siirtää sitten seuraavaa tai hinattavaa mönkiä. Niin se on ollut tosi toimiva. Nyt on RJVC hienosta billettikorkkia ja bensatankin korkkia ja Team MSC:n vaihekepin nuppi.
Tää on varmaan yksi parhaista, mitä mä oon koskaan käyttänyt. Tosi hyvä. Saa vaan ton kepin solmua aika kivasti, kun siihen tulee vähän vipuvartta. Ja sit on vauhtivarikon Cold Air Intake-kitti. Sittenhän meillä on täällä tää itse voimanpesä. Siellä on toi imusarja. On 3D-tulostettu se vauhtivarikon imusarja. Sitten siellä on toi imuputki. Se on niinku ihan kustomi, kun sinne tulee noin ilokaasujen suuttimetkin kiinni siihen imuputkeen. Sitten siellä on Boschin EV14 720 suuttimet. Joo, sittenhän meillä on tää koko koneen sydän, eli tämä moottori. Et se on nyt sillä Team MSC:n Big Bore kitillä, mikä sisältää siis pytyt. 92 on pytyhalkasia. Sitten siinä on CP-männät, takomännät korkeammalla puristuksella. Ja sitten tulee noi CNC-portatut isoventtiilikannet. Ja jos joku ei tiedä mikä on CNC-portattu, niin ne on niinku koneellisesti koneistettu kaikki kanavat samaan kokoon ja se virtaus on huomattavasti parempi kuin mitä vakiona. Et ei ole niinku valupurseita ja sun muuta kaikkea. Et siitä on otettu kaikki saatavissa oleva materiaali pois, että se pytty virtaa sisään ja ulos niin hyvin kuin se on mahdollista. Ja sitten tuolla on toi tehdastiimin käyttämä pakosarja. Nämä on niitä Thunder Race-tiimin käyttämiä pakosarjoja, missä on ne pakosarjan primäärit on saman mittaiset. Niitä ei missään muussa kenenkään muun valmistajan pakosarjassa ole saman mittaiset noin pakosarjan primäärit. Ja sit mä oon itse tehnyt siihen noin 3-40 sentin pätkän tonne takaosaan. Ja sit siellä on toi RJVC:n APX-vaimennin. Vai onko se äänen kovennin, en oikein osaa sanoa siitä. Mutta variaattori on täynnä vauhtivarikon tavaraa. Et toi nyt on varmaan todella lähellä nyt sitä kaikille saatavilla olevaa Stage 3 Mud-versio. Et siellä on 3852 heliksi. Painot tietenkin jouset kaikki, mutta se on nyt toiminut tosi hienosti. Et siitä ollaan tykätty. Ja no nyt olisi tarkoitus testaa vielä yhtä heliksiä, mitä nyt ei vielä kaupoista saa, mutta sen pitäisi olla vielä makiampi. Ja täällä on vielä sitten tää Iron Balticin pohjapanssari. Ja itse asiassa meinasin unohtaakin, kun ei ole paikallaan, mutta puskurit on eteen ja taakse. Ne ei tällä hetkellä ole muuta kuin hyllyn koristeena. Painoisäästön takia, kun käytiin vähän kiihdyttelemään, niin otettiin pois. No vauhtivarikoltahan saa tämmösiä kittejä, niinku performance-kittejä, että onks ne nyt Stage 1, 2, 3, 4, 5. Ja tämähän oli silloin mulle tullessaan niin Stage 5. En mä tiedä, onko tää nykyään joku Stage 6 Plus. Tästähän nyt irtos sitten penkissä, tää säädettiin erikseen topekoneella penkissä, just niin kuin kuuluu. Niin sieltä tuli sitten 122 hevosvoimaa plus sitten, että meillä on nuo ilokaasut vielä käytössä. Et siitä tulee 15 hevosvoimaa vielä tolla suuttimella, mutta mulle on tulossa siihen vielä isommat suuttimet, että otetaan sieltä joku 30-40 heppaa vielä sitten siihen 122 hepan päälle. Katsotaan kuinka lähtee tukka päästä, kun antaa vähän anaa. Meinas muuten unohtuu noin etutukivarret. Näähän on siis vahvistettu. Nää on hiisillä vedetty tommoset poikkiputket tonne noin, niin ne ei oo enää vääntyily. Ne on kerran kestänyt vähän isompaakin röykytystä. Se oli sen pituinen se, että varmasti jää jotain mainitsemattakin, mutta jos joku askarruttaa, niin laita kommenttiin ja sit jos et tiennyt, niin tästähän on tosiaan tuo moottorin rakennussarja sitten löytyy tuolta tuubin puolelta, kun vähän scrollailee. Ja laitetaan varmaan tähän kuvaukseenkin sitten linkit vielä sinne moottorin rakennukseen. Ja jos tää maistuu, niin haluatteko, että tehdään noista kanameistakin vielä sitten erikseen esittelyvideot? Jos haluat, niin taas tonne noin. Hei. Eipäs muuten mennä vielä yhtään mihinkään. Meillä on se voittaja nyt julkaistuna siitä arvonnasta. Joo, eli tosiaan arvonta on nyt suoritettu. Ja meillä on voittaja Eetu92.
Onneksi olkoon. Lahjakortissa oli se koodi, niin laitat meille vaikka Instagramissa, Facebookissa viestiä, niin saadaan sut kiinni ja sitä kautta koodi sitten sulle. No niin, nyt voidaan jatkaa sitten muita touhuja.